No, mikäs komissaariota vaivaa? Pientä flunssaa. Putki tulehtunut. Saa ketolla katsoa, pitääkö määrätä antibioottikuuri. Ettei vaan komissaariolla olisi joku toinen putki antibiootin tarpeessa. Mitä sä nyt vihjailet oikein? Luin tuossa lehdessä, että tää vanha kunnon tippuri on taas rantautunut Pirkanmaan talousalueelle. Eikä mulla nyt mitään sukupuolitautia ole. No mistä sen voi tietää? Jos ei ole pannu pitkään aikaan, niin ei silloin voi ollakaan mitään. No koska viimeksi? Ei voi tehdä eläviä potilaita aika. Älä hölö! Kato! Kontio, vanha paljuhomo. Mikäs sut tänne tuo? Väitti, ettei ole tippuri, mutta ei ainakaan mua vakuuttanut. No katsotaan sitä kullia sitten, että mitä se on syönyt. Mulla on flunssa. Kullissa se vika on. Mene! No, mikäs sut sai tulee Valkeakoskelle? Se on pitkä tarina, puhutaan siitä sitten myöhemmin. Okei. No, sukupuolitautia pukkaa. No, ei kun ihan tavallinen flunssa. No mitäs tuo rouva äsken puhui? No se on kyllä, se nyt puhuu ihan mitä se. Vai eikö sä kehtaa mulle sanoa, että nuppi vuotaa? No, ei se nyt mitään sellaista. Hainko sen Ketolan tänne takaisin, että voisit äijäporukassa kertoa, että Tero kutittaa? No, ei kun. Voisit oikein retostella, että on viime aikoina tullut puksauteltua niin paljon, että Heppi vaatii huoltoa.